Nyt kun meillä on NettiNilo käynnistettynä ja NettiNilo on abittimoodissa, eli laitteen päällä oleva VPS-valo palaa ja lisäksi VLAN-valo palaa ja lisäksi meillä on kytkettynä NettiNilo ja koetilapalvelin toisiinsa Ethernet-kaapelilla ohjeiden mukaisesti, niin sitten kun tarkastellaan tässä koetilapalvelimella tilannetta, niin voidaan mennä halutessamme NettiNilon hallintapaneeliin asettamaan esimerkiksi NettiNilon tarjoaman langattoman verkon nimi ja tai salasana. Ja nyt tässä koetilapalvelimella, niin ensinnäkin varmistaa, että sulla näkyy tämä koetilan palvelin näkymä tässä Selain-ohjelmassa. Tässä on nyt tämä käyttöoikeussopimus näkyvissä, kun sitä ei ole vielä hyväksytty eikä ladattu yhtäkään koetta käyttöön. Jos et näe tällaista näkymää tai sitä näkymää, jossa ladataan kokeita käyttöön, eli se näkymä, joka tulee tämän käyttöoikeussopimuksen hyväksymisen jälkeen, eli tällainen näkymä. Jos et näe kumpaakaan näistä näkymistä, niin esimerkiksi jos näet tällaisen komentorivi-ikkunan tai sitten näet tämän työpöytänäkymän, niin klikkaa tuolta yläreunasta koetilan palvelin Ice Weasel-kohtaa, tai jos et näe sitäkään, niin sitten klikkaa tuommoista maapallon kuvakättä, jossa on tuommoinen näätä maapallon yläpuolella, niin siitä saat tuon koetilan palvelin näkymän auki. Ja nyt tosiaan sitten kun ollaan haluamassa mennä NettiNiloa hallinnoimaan, niin napsautetaan uusi välilehti auki joko painamalla plusmerkkiä tuolta koetilan palvelin välilehden vierestä oikealta puolelta, tai sitten napsauttamalla näppäimistöllä Ctrl ja T-nappeja. Noin, saatiin uusi välilehti, ja siihen kirjoitetaan tuo NettiNilon hallintapaneeliosoite, eli 10.10.0.10, joka lukee ohjeessa. Ja sen jälkeen kun painostaa Enteriä, niin saadaan kehote kirjoittaa käyttäjätunnus ja salasana. Nämä käyttäjätunnus ja salasana löytyy NettiNilon ohjeista, ja huomaa, että jos olette vaihtanut teidän NettiNilon hallintapaneelin salasanaa, niin nyt tähän kohtaan tulee tietysti kirjoittaa se muutettu hallintapaneelin salasana. Ja sen jälkeen, kun käyttäjätunnus ja salasanatiedot on kirjoitettu, niin painostaa hiirellä OK:ta tuolta kaavakkeen oikealta alapuolelta ja sitten tavahtavasti painostaa Enteriä. Ja sen jälkeen päästään tähän NettiNilon hallintapaneelin näkymään käsiksi.